Joutsan lukio on tänäkin keväänä saanut yhteistyötä hoitaa tukea ja lahjoituksia useiden palkintojen ja stipendien muodossa. Luen nyt kaikkien stipendin saajien nimet, ja nämä stipendit ja palkinnot on siis jo opiskelijoille todistusten yhteydessä jaettu. Ja annetaan yhteiset aplodit sitten päätteeksi. LC Hartola on halunnut muistaa alueensa opinnoissa menestyneitä tai muuten esimerkillisesti lukiossa suoriutuneita opiskelijoita. Ja stipendit menevät Paula Fogelille, Elina Kolakoskelle ja Markus Laattalalle. LC Jousa on halunnut muistaa opinnoissaan ansioituneita. Stipendit menevät Liisa Niemelle, Mikko Tuomiselle. LC Joutsa on lahjoittanut stipendille saman perustein, ja ne saa Liina Kuhanen, Riikka Lehmussaari, Sini Saareke ja Taru Saari. LC Luhanka haluaa muistaa alueensa ylioppilaita, ja stipendit menevät Oskari Liiakselle ja Toni Rämälle. Myös Luhanan osuuspankki haluaa onnitella alueensa ylioppilasta ja muistaa stipendin myös opinnoissa menestyneitä. Stipendit saavat Jaakko Ahvenmäki, Toni Rämä, Emmi Sipilä. Sysmän säästöpankin Joutsan konttorin stipendi opintomenestyksestä Silja Koskiselle. Joutsan seutu on perinteisesti antanut stipendin perusteluna kiinnostus tiedotusalaan ja yhteiskunnallisiin asioihin. Tämä stipendin saa Riitu Pirkka. Joutsan seudun taideseura RM stipendit Saara Saariselle. Joutsan kirja- ja paperikaupan lahjakortti Petri Monolalle. Joutsan lukion oppilaskunta on myös halunnut muistaa omassa toiminnassaan aktivoituneita jäseniä, ja stipendit menevät Paula Fogelille ja Riitu Pirkkalaiselle. Sitten mitalit ja kirjapalkit. Kielen opintojen ansiosta myönnetään roolijuomitalli Riitu Pirkkalaiselle. Äidinkielessä laudattomin kirjoittaminen huikea suoritus. Tänä vuonna sen Joutsan lukiossa teki jopa 4 ylioppilasta. Kirjapalkinnon saa Paula Fogel, Liisa Niemi, Riitu Pirkkalainen ja Ville Vainen. Saksan kielen opinnoissa aktiivisuudesta kirjapalkinnolla palkitaan Eva Panterillis, Riitu Pirkkalainen ja Mikko Tuominen. Ja Ruotsin opinnoissa menestymisestä Sverigekontakti Finland lahjoittaa kirjapalkinnon Mikko Tuomiselle. Parhaimmat kiitokset kaikille lahjoittajille tästä arvokkaasta tuesta.